monta depressio vetää eväät. Ja kukaan ei saa unta kauris mäkeläisen maailmankuvan lottoparatiisi. Vilja on halpaa, mutta kaikilla on kriisi. Koska aurinko ei meille kaamoksessa liikaa paista. Vitamiinitasot täydennetään muista maista. Sillä kehon sekä hengen yhteistyö on riippuvainen valosta, jonka meille antaa ehkuvainen tulipallo. Joissa yhteytemme katkeaa ja kaikki ovat poissa tästä hetkestä, kun hukutamme mielemme usvaan. Kaikkihan se tietää, ettei auta holhous, vaan tarvitsemme valoa ja tietoista tilaa. Jos verhot eteen vedämme, se yhteytemme pilaa, toisistamme erkanemme valon vajeen.